No hyvää huomenta. Ajattelin tehdä tämmösen videon vuo Savon murteella. Uamukahvela tässä näin. Aika tuulinen päivä, aika tuulinen uamu tiellä päin Suomeen. Hyvin vähän sitä tulloa Savoa puhuttua nykypäivänä. Toistakymmentä vuotta jo asunut Länsi-Suomessa. Niin kyllä se murre häviää, jos sitä ei käytä päivittäin. Mutta täytyy sanoa että on se ihan haaskoa aina välillä puhua Savoa ja varsinkin kuunnella. Meillä on hyviä savolaisia tubettajia siellä, mitä voi katsoa sitten aina kun tuntuu siltä, että nyt täytyy suoda päivittäinen annos Savon murretta. Joo. Mutta tämmönen video vuo. Ootas tuon mikrofoni tossa vähän tolla lailla. Mites mä saan? Noin. Joo, mulla on tämmönen. Minäpä näytän teille. Oottakes vähän. Mistäs mä saan sen? Tuolta, noin. Mulla on tämmönen mikrofoni. Tämmönen nappimikrofoni. Mä laitan sen aina tohon johtoon kiinni. Toimii myös tuolla lailla. Joo. Mutta jahas. Lapset aloitti siellä jo jonkunnäköisen tappelun. Se on hauskaa, kun aamulla saattaa mennä joku 5 minuuttia. Ei sitäkään, niin lapset alkaa tappelemaan. Se on kyllä kummallista touhua. Mutta aika hyvin ne leikkii keskenään kuitenkin, että ei voi kuin ihmetellä vaan sitä, että ensin tappeloivat ihan älyttömästi ja sitten tuossa leikitään, kun ei olisi mitään ollut. Joo. No mutta, tämmönen lyhyt video Savon murteella. Täytyy mennä kahtomaan, että mikä siellä on meno. Ei mitään, hyvää. Mikäs päivä tänään on? Keskiviikko. Hyvää keskiviikkoa, joo. Minä jatkan uamukahvin juomista. Palataan astialle. Morjes.